tuo koivu oli jo hyvä lähteä, siinä alkoi laho olla. Nämä muuta oli ihan terveitä, mutta valitettavasti väärässä paikassa. Ja tähän aikaan vielä jo linnunpesiä, niin tämmönen kevättalvi on oikein hyvä aika tehdä tätä. Puut on erittäin kuivia, ne kuivaa hyvin ja tosiaan pesiä ei ole vielä juurikaan. Huh, semmoista.